Noniin. Juho, me ollaan Ylen puvustamossa. Kyllä. Otan tekee uutta sketsisarjaa ton pankin. Niinpä. Mulla on tämmönen hahmo, jolla on musta silmä. Tietysti yhtään enemmän panostanut taas sun hahmoa. En mä vielä. Me ollaan valitsemassa, kun siis viilaamassa nämä asusteet sitten lauantaille Juho. Kysytään, mitä Tommi tarjoaa, ja edetään niille. Ottahan niin. Vetäisi tällainen. Oho, toi on aika seksikäs. Niin, ja Jesse just meni tonne ompeli mua. Siltä leikataan toinen käsi irti sitten. Ei vaan. Mutta kuvattiin vikat insertit tänään äsken täällä Pasilassa. Ja kohta sitten... Kohta saa mennä pukeisiin. Mä just mietin, että kohta mä menen syömään. Täytäisi pukeisiin. Niin, eikö sit mäkin katon, että mitkä vaatteet, tai että mikä yhdistelmä näistä aikaisemmista ja millä tyylillä ollaan liikkeellä. Ja sitten illalla mennään vielä otonkaan nikkaroon. Hyvä. Nähdään sitten.